vähänkö? Oliko sä pidemmänkin aikaa ottanut tossa kyllä? Ihan hetken aikaa olin vaan siinä lumisateessa. Tehdään alkuspiikki. Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon Lari Heinonen ja me ollaan tänään tultu tänne Mikko Rantasen Frisbee Golf radalle yhdessä Veetin kanssa. Moikka kaikki, Ville Lahtinen. Kävi vähän laihuttamassa tuossa. Niin, että uusi takki kanssa. Moi. Mä ajattelin tänään heittää ennätystuloksia. Mä oon yleensä heittänyt täällä joku plus 40, niin voidaan heittää vähän paremmin tänään. Mun täytyy ehkä tässä kohtaa vähän kommentoida, että mitä tapahtuu. Mä tosiaan sain koronan tossa muutama viikko sitten ja joudun jäämään kotiin, niin en päässyt radalle heittämään kavereiden kanssa. Mut Ville ja Veeti päätti sitten, että joo, me voidaan kyllä tehdä video sulle. Tää on nyt se video, missä mä en oo ollenkaan, eli Ville ja Veeti on kahdestaan käynyt tuolla Mikko Rantasen radalla heittämässä. Niin nauttikaa nyt tällä kertaa heidän seurastaan, pistäkää myös kommenttia alle, että mitä olette mieltä tästä videosta. Mä uskon, että tuutte tykkäämään tästä videosta, ja kertokaa ihmeessä, että kumman heitut oli parempia, Ville vai Veetin. Ja muista hei pistää tykkäysnappi pohjaa. Moikka, tässä kuvataan Lari heitto. Lari tällä kertaa oli vähän semmonen nyyppäkuvaaja, ja hop. Siellä, miltä tuntuu, perus Lari heitto, klassinen. Niin. Ei me yleensä saa heitetty ton pidemmälle kuitenkaan. Ei riitä käsivoimat, ei oo jenkuu koneessa, mutta Lari sitten päätti olla kuvaamatta, kun mä heitin ihan helkkarin hyvän vaihteeksi. Ensimmäinen heitto koko elämäni aikanakaan oli noin hyvä, siis olenhan Ville Lahtinen, yleensä heitot on huonoja. Niin kumminkin, tässä nytten siirrän kameran Larille. Ole hyvä, Lari. Oli tarkoitus käydä Varkaudessa heittämässä frisbee-golfia ja mä täysin vasta, kun mä olin siellä, että herra estäs, täällä on 0,5 metriä lunta. Hei, Lari. Okay. Oisit sä halunnut, että mä kuvaan tonkin heitä? Hetkinen, mistä mä kuvaisin? Mä kuvaan täällä. Ei, tää on kyllä kans vähän huono kuvakulma, mutta Oi, kun näyttää helkkari hyvältä. Come on, Lari. Miltä tuntuu? Mä en oo tottunut heittää näin hyvin heittää. Aika hyvät tuntuu. Oikeesti, tää oli aika hyvin tehty. Mä oon yllättynyt positiivisesti. Niin, mihin jäätiin? Mikkelissä sit huomasin, oli menossa oikein radalle ja pääsin siihen eteen parkkipaikalle ja huomasin, että lunta oli parhaimmillaan silleen, että mä näin siitä frisbeegolf-korista pelkään sen yläpanna. Tää on talvilaji, the frisbeegolf, mut vaan tietyllä puolella Suomea. Kyllä ihan hyvä pirkkapaikka Veetillä. Kellä? Villellä. No siis, no niin. Sä oot mun kyyti! Haluaisin esitellä senseini. Katsokaa miten flätti. Herra jästäs. Se on aika hyvä. Herra jästäs! Miten sä nyt oot oppinut heittää tuton hyvin? Mä tiedä. Mä oon Ville. Noin, vähän matala, mutta se on keskellä väylää. Kyllä siitäkin voi jatkaa hyvin. Ei oo ilmaisia pirkkoja, lähdetään pelaa paariin joka väylällä. Et jos heittää paari joka väylällä, niin on nollassa. Se on paljon paremmin kuin Lari on ikinä heittänyt yhtään missään. Hei, ei nyt noin. No niin, päivää katsojat, täällä on. Oliks sä nyt? Mitä? On niin vanha mies tuo Lari, että ei onnistu enää. Mut siis, ois ollut nätti. Tosissaan ei ollut pirkkoyritys. Se meidän lähestymisheitto jäi taas kuvaamatta. Tää ei kyllä ollut lähestymisheitto, tää oli aloitus. Niin varmaan. Eikö tää joo, tää niin. Ville ei muista edes omia heittoja. Juu. Katsotaan, jos se tällä kertaa se pirkko tulisi. Ei taas! Nyt on kyllä joku pelissä pienessä. 66 metriä lähtee tonne oikealle nyppylän päälle. Millä lähdetään ratkomaan? Lähdetään flikillä ratkoa. Pitäis olla olevina hirmu ylivakkaa kiekko.
jos tää heittäis foreilla tästä näin, että se kävis tuolla korkealle ja sit se vois tälleen tulla alas sinne korille. Katsotaan, onko mun fore mistään tosiaan. Eikö se ottaa oksi? No, aina ei voi voittaa. Mä sit taas luotan siihen, että Thrasher lähtee oikealle. Eli tässä haetaan semmoista ylikääntävää heittoa. Niin. Katsotaan miten käy. Ainakin kiinnostaa tää. Kyllä! Kyllä siellä feidi tulee perässä, mutta parempi paikka kuin meikäläisillä. No, vähän pidemmälle. Näette menevän puun taakse. Katsotaan, onko se siellä? Ei se kaukana. Vähän tommonen taivas kulma. No niin hei, Lari Heinosen seuraajat. Kertokaa nyt sen verran, että pistäkää tykkäysnappi pohjaan, jos haluaisitte nähdä, kun meikäpoika, meikämandoliini striimaisi The Elden Ringia. Vähän kiinnostaisi. Monta eri kysymystä, mitkä vaatii sen tykkäysnapin painamisen pohjaan. Lari Kakkapää, haluanko nähdä Elden Ringin striimaa? Mikä keksitään kolmanneksi vielä? Haluatteko maailman rauhaa joululahjaksi? No niin. Hyvää päivää katsojat. Olemme löytäneet Larin kiekon. Ei se ollut vaikeassa paikassa. Tää on itässä aika hyvä. Tässä on suora linja korille, joka on jossain tuolla päin. Hei, tää mun uusilla kiekkoa. Katsotaan, mikä se on? Discretive Force. Oho, se on vähän vakkaampi. Vähän vakkaampi. No. Ei paljon vakkaampi. Mä kadotin yhden sinne Liatoon. Oho! Vähän kyllä enemmän tonne. Oho! No sen tuli ihan hyvä kikki keskelle väylää tuossa. No syy. Ja tosiaan, jos kiinnostaa, niin mä tein TikTokia vähän tavaraa. Löytyy täältä. Juu, hyvä linja, hyvä linja. Nyt jaksa liitää. Se voi olla aika hyvillä. Se voi olla oikeesti aika pirkkapaikalla. Miltä tuntuu? Ei saa vielä sanoa, Kato! Ei. Ei ollu sinne päinkään, ei ollu lähellä. Miltä tuntuu? Huono tähän tuntuu. Oikeesti se oli ihan hyvä yritys. Vähän tässä yritän saada Villen vereen kiertämään niin sanotusti, että se sitten oikeesti osuiskin noita joskus. Come on! Kyllä sieltä paarit otetaan pois. Katsotaan hei, onnistutko multakin tämmönen urotus? No, Peeti, mikä linja haetaan tänään? Alamäkeä. Tässä voisi kuvitella, että järkevät ihmiset heittää semmoista putteriheittoa hitaasti. Mä ajattelin, että mä lähden Dessulla hakemaan korkeita taivashysseja. Toivotaan, että se on siellä mukilla. No, mä pistän samanlaiseen. No niin. Se on putilla. Vähän sulle ehkä. Niin. Ei uskaltanut ihan täpöllä pistää tossa. Tää on toi tommonen piikkihyssä. Kuva sit taas lähden hakemaan sillä. Myönnettäköön, että tarkoitus ei ollut heittää piikkihysseen. Se ehkä vahingossa vaan lähti piikkihysseen. Kettuileekin vielä. Oi. Nyt mennään vähän. Ei haettu tarpeeksi leveätä linjaa hysseen. Aivan. Mites? Kiekkoni. Sun kiekko. Tää on 9. Sä sanoisit 7, mä sanoisin ehkä 9 metriä. Se on jompikumpi. Missäkään se mun kiekko on? Se on varmaan tuolla jossain takana päin. Täytyy vaan lähteä. Hetkone. Mikäs toi on? Mä en ymmärrä. No kato perkule. Siinähän se on. Ei näyttänyt just tuolta tiiltä katsottuna ollenkaan, että se olisi tullut tuohon. Niin. Näytti, että se on enemmän jossain tuolla toisessa postinumerossa vasemmalla kaukana, kilometrin päässä. Taikuri hämmenty itekin tempustaan tällä kertaa. Päivää katsojat. Luvassa ilmeisen hyvä putti. Olemmehan noin 200 metrin päässä korista. Käytännössä Villen optimialuetta. Tältä etäisyöltä kaikki menee. Ai, nyt oli poikkeuspäivä.
Parkki. Nyt pelataan kuule Ville kivoja pelejä. Frisbeegolfia? Joo. Eikö heitetään kato? Vedät tuolta? Just sieltä. No niin. Tää on semmonen hyssä ja sit pelataan lopuksi blinkkoa ja katsotaan, että meneekö se korille. Oikein heitti. Hieno, hieno. Huhhuh. Se oli oikeesti. Melkein voisin sanoa, että ihan hyvin heitetty. Katsotaan, pystyykö Ville mätsää tai ehkä vaan pistää paremmaksi. Se on vähäinen korja. Mikäs tolle? No, päällöllä ollaan. Korja on 24 metriä tohon suuntaan ja tämmösen D-model S136 liitää sitä ainakin tarpeeksi pitkälle. En usko. Ei liitänyt. Vajaaks ei. Vähän niinku mäkin. Kiekko löytyi, oli tässä. Tiiltä näytti, että on paljon lähempänä korjaa, mutta hän aina ei voi voittaa. Tää on silti mun mielestä ihan tehtävissä oleva pirkko, mutta onko se meikäläisen tehtävissä? Sitä en osaa mitä lupauksia antaa, mutta yritetään. Shout out my homeboy Larille, joka aina sanonut, että näinpä ei saa kuvata. Nyt sä et oo paikalla. Moikka Lari. Mitä kuuluu? Päivää taas yleisö. Me taas Flätti Senseillä hoitamassa hommia. Pistetään jonnekin sinne korin suuntaan toivottavasti. Se on siellä. Onko sä heitti sen muuta aika silleen niinku? Se on aika siinä. Se on aika siinä. Kyllä mä tykkään tuosta oksasta. Heitetään. Nää oli vähän huono putti, mutta sisään se meni silti. Pirkko vai? Onks päivä eka Pirkko? Ei! Eikö oliko? Eiks ollu? Kun sä heitit ohi ne aikaisemmat Pirkot. Varmaan oli. Hyvä meidän joukkue. Sen siellä lähettää taas. Joo. Toivotaan, ettei tuuli nyt oikein tarvitse. Oi, kun lähti huono heitto. Hyi että. Tämä on vähän liian vasemmalla. Ville Lahtinen heittää putsia. Oikon kääntää yli. Käänny nyt. Lari zoomaa Villen pyllyyn. Vai Ville, löytyykö kiekko? Kiekko löytyy! Katsotaan. Siellä Ville, tuolla kori. Miltä näyttää? Löytyykö siellä linja? Tai tää mennä vähän? Tässä on ihan täysin. Me ei nähdä sitä. Katsojat luulee, että tuossa on vaan mörriä. Ja mörrin läpi päästään ei uskomattoman päästä. Hyvin! Huhhuh! Mikä suoritus. Sitten lähdetään etsiä meikäläisen kiekkoa. Löytyykö? Kiekko hävisi. Kyllä. Ai että. Siellä pistettiin liukuhihnalta putteja korien matkaa tommonen 70 metriä. Huhhuh. On se kova tekijä. Vähän näyttää siltä, että Lari myi tän meille semmosena, kun et enää näe perävaloja, niin Selitän vaan. Vähän näyttää siltä, että Lari myi tän meille semmosena, että kun takavalot on horisontissa, niin takuu raukeaa. Kun se antoi meille kaksi akkua ja toisessa akussa oli 100% ja toisessa akussa oli 50%. Niin me ei nyt voida kuvata tätä loppuun saakka. Me oltais mielellään kuvattu, mutta Lari ei antanut meidän kuvata. Ei muuta kuin pistä tykkäysnappi pohjaa, jos Larin pitäisi ladata se akkui vähän useammin. Ja pistä tykkäysnappi myös pohjaa, jos haluat lisää Villen ja Veetin frisbeegolf-viritelmiä. Vaikka tilaa kanava kanssa, jos siltä tuntuu. Tää älä tilaa. Osaatko joku Beatlesin biisi? Ne kuulemme poistaa aika nopeasti ne. Yellow submarine. Yellow submarine. En muista enempää sellaisen.